mitä kauemmin mä oon nyt tätä kohta niin tehnyt 2 vuotta, niin enemmän ja enemmän alkaa olla semmoinen olo, että se täytyy opiskella ensin se materiaali, ja mielellään se muksuoppikin. Eli jos siihen lähtee sillä lailla, että odottaa, että joku toinen syöttää, että mitä täytyy tehdä, niin se sanoisin melkein heti, että se ei välttämättä onnistu, ellei sulla ole samassa koulussa joku, joka on tehnyt. Silloin se tietenkin toimii silleen mestari oppipoika, että meidän koulussa on nyt toinen opettaja, että mä oon ollut ihan siellä vetänyt sitä ja hän on katsonut vierestä. Silloin se on tietenkin eri juttu, mutta jos sä oot siellä sun omassa koulussa se ensimmäinen, niin kyllä se täytyy niinku opiskella kunnolla, koska jos sitä materiaalia ja manuaalia ei opiskele, niin sit sä et pysty esittämään myöskään kysymyksiä sitten Benille tai niille, jotka on sen luoneet. Että sanoisin sen, ja sitoutuminen, että tämä vie aikaa. No sen takia, koska tämä tuo niin hirveän paljon työhön, että siinä on niin monta asiaa, mikä mun työssä on muuttunut sen jälkeen, kun ollaan ryhdytty käyttää tätä projektia. Tämä tuo iloa ja positiivisuutta työhön, että kaikilla meillä on huonoja työpäiviä, ja jos on se huono työpäivä, niin sitten kuitenkin kun siellä päivän lopussa on se taitava luokkatuokio, kehutuokio, jossa oppilaat kehuu toisiaan, niin sitten näkee, että hei, että vaikka mun näkökulmasta tämä on ollut epäonnistunut päivä, kukaan ei oppinut yhtään mitään, lapset on ollut levottomia, niin sitten kuitenkin niissä lasten kommenteissa näkyy, että se ei ole ihan niin, että kyllä siellä on tapahtunut hyviä asioita, että me ei vaan aina nähdä niitä. Ja se projekti just tuo sen esiin, että kaikissa päivissä, surkeimmissakin päivissä on jotakin hyvää. Ja sitten lapset lähtee hyvällä mielellä kotiin, mä lähden hyvällä mielellä kotiin, mikä tekee sen, että sitten seuraava päivä alkaa taas hyvällä mielellä. Niin että tämä on työssä viihtymisen kannalta kans niinku todella suuri tekijä. Ehkä sillä lailla, että huomaa, että mun on helpompi antaa hyvää palautetta. Että esimerkiksi monesti on mediassa puhuttu siitä, että kuinka Vilma tuhosi tulevaisuuden ja Vilma sitä, Vilma tätä, että se on semmoinen karsea väylä. Niin en mä tiedä, johtuuko se tästä projektista, mutta kyllä sillä on varmasti ollut vaikutusta, että ne ensimmäiset kontaktit, mitä mä Vilmassa teen, niin ne on ensin niitä hyvää palautetta. Niin sitten jos sun täytyy antaa kritiikkiä tai sun täytyy puuttua johonkin ongelmaan tai näin antaa semmoista ei niin mukavaa palautetta, niin sitten se tulee niinku pehmennettynä, koska sä oot jo aikaisemmin ottanut yhteyttä hyvästä asiasta. Että sit se ei ole niin räikeetä se, että nyt sieltä tuli viesti ja nyt se on jotakin kauheata. Vanhemmat on enemmän aktiivisia mun mielestä tämän projektin myötä, koska siellä on, ei kaikki tietenkään, mutta on muutama kourallinen, joita tämä ihan oikeasti kiinnostaa ja he kysyvät, että mistä tästä voisi lukea lisää. Ja sitten mä laitan näitä linkkejä, näitä videoita tai sitten kirjallisuutta. Ja on siellä aina 2-3 sellaista vanhempaa, jotka ihan niin kuin innostuu siitä ja ryhtyy lukemaan. Ja mikä sen hienompaa kuin, että koko perhe lukee muksuoppia. Mehän uskotaan siihen, että kun joku toinen sanoo susta hyvää, niin se tulee semmoisella oikealla tavalla esiin. Silloin se ei ruoki sellaista, että minä olen näin ja näin hyvä. Niin mä en lopulta tiedä, miten siihen päädyttiin, mutta sitten tuli nämä kehutuokiot ja makaronit. Ja se tuokio on tosiaan semmoinen, että päivän 15 viimeistä minuuttia, niin lapset istuu paikoille ja kaikki kirjat pois. Ja sitten mä annan niille noin 45 sekuntia aikaa käydä kyselemään luokkatovereilta, että onko joku harjoitellut taitoa tai että jos joku on nähnyt riidan, joka on sovittu. Ja heillä on se 1 vajaa minuutti aikaa käydä siellä luokassa, sitten siinä on hirveä härdelli. Ja sitten kun se minuutti päättyy, niin sitten siellä nousee tosi paljon käsiä ja sitten he tulee vuorotellen siinä kertomaan, että esimerkiksi, että Sheina ja Ester ovat sopineet riidan tänään ja sitten mä kysyin, että no kuinka ne sen sopi. Joo, ne sopi sen ilman sovittelijaa ja sitten nämä 2 riitelijää, sopijaa, tulee laittamaan 2 makaronia ja sitten myös tämä, joka kehuu, saa laittaa makaronin. Ja sitten seuraava voi olla, että mä haluan kehua mun ystävää Mishaa. No mistä sä kehut Mishaa? Mä haluan kehua Mishaa, hän harjoitteli taitoa, joka oli, että osaan kävellä rauhallisesti, liikkua rauhallisesti. Ja missä tilanteessa opettaja kysyy? Isoimmilta oppilaat ei tarvitse, he kertoi jo itse. Pienimmiltä kysyy, no missä tilanteessa? No hän käveli ruokailusta välitunnille. Hienoa. Ja sitten se laittaa sen makaronin, tämä kehuja, ja menee sen, joka on harjoitellut, niin menee sen luokse tekemään Give Me 5. Tämä on se kehutuokio, ja sitten siellä on tosi paljon hymyjä. Siellä
siellä on kiva tunnelma ja sitten se päivä päättyy ja sanotaan hyvää päivänjatkoa ja niillä on hyvä olo, mitä onkaan tapahtunut päivän aikana.